No niin, joo, taas iltaa, torstai-iltaa nyt jo, ja joku ihmettelee, mitä hittoa mä taas täällä kotona oon. Mä päästiin jo taas. Kattokaa nyt vaikka, kello ei oo kuin kohta yksi. Yksi on kello kohta, ja päästiin jo. Taas päästiin, jee jee. No, päästään huomennakin 12 aikaan. Ei voi mitään, eli... Tällaista. Tää viikko on ollut tämmönen, että on päästy 12 aikaan melkein joka päivä. Mä rupeen siitä selittelemään, jos joku ihmettelee, että mitä hittoa se pääsee 12 aikaan. Jee. Se on voi voi. Mä en rupeen sitä selittelemään, että jos pääsen 12 aikaan, niin pääsen ja sillä siisti ja siitä ei se puhuta. Ja ei siitä sen enempää sitten maan kattoon. Tällaista rahoitusleffana olisi nyt tämmönen. Linnunradan käsikirja, mikä liftareille, käsikirja liftareille, Linnunradan, joku tämmönen on, sitä kattoon tässä nytten, ja samalla sitten, että vien noin nyt tosta hemmettiin, tähän mä tarvitsen vähän vettä tohon lasiin, noin. Sitten mä tarvitsen veitsen ja antimenoksi. Tähän ja sitten. Oho, nyt mä löysin 10-senttisen, kun mä otin näitä mukaan. Taas ota 10-senttisiä aika runsaasti. Voitin pelikoneesta, pelasin rulettia, hedelmäpelissä voitin 20, ostin kaksi mellipussia. Taas pelasin, voitin 10 ja otin 20 pihalle ja sit mä ostin 15 eurolla tällaisen perhe. Pitkästä aikaa perhepizzaa. Perhe koko. Kyllähän sitä isompikin karju tällaisen vetelee naamariin vaikka. Joo. Eli sanotaan nyt Masa keskituvallekin terveisiä. Pizzaa vai mitä? Pizzaa naamariin. Joo, tällaista Chicken Hawaii-pizzaa mä rupeen vetelemään naamariin perhekoossa ja lähden leffan pariin tässä. Eli laitetaan tätä sitten videoa eteenpäin leffan jälkeen näihin kuviin, näihin tunnelmiin taas. Torstai-iltaa täältä tähän.